niin. Tää on tämä meikäläisen pirssi täällä pihalla. Lähettää poikin kato vaan hurvittelemaan tonne isolle kirkolle, niille pitää nyt olla kato. Limo, on limo. Niin, nyt yksi meistä on simahtanut jo pois pelistä. Sap. Sun pitäis tulla johon räppäämään kohta. Ok. Vittu, sulla on ryppynen naama. Nyt se lehmä. Sun sijainti on tässä, eli me valastaa tää kinarilla, ja sitten me valastaa toisella kinarilla toi sohva. Sitten katsotaan, että mitä valoa jätetään. Luultavasti ei jätetä juuri mitään. Who are you? My name is Ilikka. I'm from Finnish. Speak you English. Voita. 362. Niin. Thank you for the win. Pihoitte siinä smatkua näköjään. Jep. Moi! Moi! Onko mukaan suihku? Mulla on tää kamera, niin mä en voi, mutta... Jätä se kamera pois. Joo, totta. Mitä sä kuvat tuohon sivulle? Joo, okei.